Millainen liikkuja olet? Onko liikunta kulkenut elämän varrella koko ajan mukana ja se on sinulle mielekästä tekemistä? Tai ehkä innostuit siitä eläkkeelle jäämisen jälkeen? Vai luotatko liikkujana hyötyliikunnan voimaan ja kaikenlainen jumppa kuulostaa sinun korvissasi enemmän kirosanalta? Tai oletko vieroksunut liikuntaa sieltä koululiikuntatunneilta saakka ja se ei ole ollut missään vaiheessa osa sinun arkeasi? Olet sitten millainen liikkuja tahansa, niin todennäköisesti toiveenasi ja tavoitteenasi on säilyttää oma kunto ja toimintakyky mahdollisimman hyvänä mahdollisimman pitkään. Mutta miten sitten kannattaa liikkua saavuttaakseen tuon tavoitteen? Tässä sivussa näet UKK-instituutin liikkumisen suosituksen yli 65-vuotiaille ja käydään sitä seuraavaksi läpi hieman kohta kohdalta. Tämä liikkumisen suositus tiivistää sen terveyden kannalta riittävän liikunnan määrän viikoittaisella tasolla. Aloitetaan pyramidin pohjasta, eli palauttavaa unta tulisi saada riittävästi. Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että kun aamulla heräät, tunnet itsesi virkeäksi. Hyvä uni auttaa muistitoimintojen kanssa, auttaa palautumaan siitä päivän rasituksista ja aina varmistaa sitä, että se seuraava päivä menee hyvissä merkeissä. Seuraavana kohtana tulee sitten paikallaolon tauottaminen aina kun on mahdollista. Eli käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että aina kun on mahdollista, niin tauotat sitä esimerkiksi makuulla oloa nousemalla istumaan tai sitten istumista nousemalla seisomaan. Eli oli kyseessä sitten vaikka television katselu tai käsitöiden teko, niin sitä istumista on aina hyvä tauottaa. On hyvä huomioida, että niitä liikunnan hyötyjä alkaa saada jo siitä ensimmäisestä minuutista, eli vaikka se minuutin paikallaan marssiminen tai vaan kävely siinä kotona edestakaisin virkistää mieltä, lisää verenkiertoa ja vaikuttaa positiivisesti veren rasva- ja sokeriarvoihin. Seuraavaksi siirrytään pyramidissa sitten ylöspäin, eli kohtiin, mitkä sisältävät tuota liikuskelua ja liikuntaa. Tässä kohtaa pyydän sinua miettimään sitä sinun omaa arkea, omaa tavallista viikkoa, että miten nämä eri osa-alueet siellä toteutuvat tällä hetkellä. Kevyttä liikuskelua saisi olla siellä arjessa mahdollisimman usein. Tämä sisällyttää kaikki kotitöistä, kauppareissuihin, pihahommiin. Eli käytännössä tämä kevyt liikuskelu pitää sisällään sen kaiken arjen aktiivisuuden, mitä tavallisesti teet, mutta mikä ei ole itsenäisesti sitä raskaampaa liikuntaa. Toisilla sitä on enemmän, toisilla vähemmän. Eli kyseessä voi olla vaikka teatterissa tai kirpputorilla käynti, kuorossa laulaminen, lasten hoito tai vaikka yhdistystoimintaan osallistuminen. Tämä on sitä hyvää hyötyliikuntaa, joka luo sen perustan sille kunnolle. Jokainen askel ja arjen aktiivisuus kannattaa. Seuraavassa kohdassa päästään enemmän siihen liikunnan pariin. Eli sydämen sykettä kohottavaa, reipasta liikuntaa tulisi tulla joka viikko 2,5 tuntia. Tai sitten vaihtoehtoisesti hieman rasittavampaa liikuntaa tunti ja vartti. Tämä kestävyyskunnon harjoittaminen toimii tärkeässä roolissa niin sydän- ja verenkiertoelimistön sairauksien ennaltaehkäisyssä kuin myös hoidossa ja kuntoutuksessa. Reippaan ja rasittavan liikunnan ero on sitten se, että reippaassa liikunnassa hengästyt, mutta pystyt vielä puhumaan, ja rasittavassa liikunnassa sitten hengästyt niin paljon, että puhuminen on vaikeaa. Valitse siis itsellesi mieluisa tapa liikkua, on se sitten kävelylenkki, vesijumppa tai vaikka lumenluonti talvella. Mikä tahansa liikkuminen ja liikunta siis kelpaa, kunhan se vain kohottaa sitä sykettä. Sitten päästäänkin pyramidin huipulle, eli lihasvoimaa, tasapainoa ja notkeutta kehittävää harjoittelua tulisi olla 2 viikossa. Tämä kohta on korostettuna yli 65-vuotiaiden suosituksessa verrattuna sinne työikäisiin, ja sen taustalla on juuri se vahva tutkimusnäyttö, mitä meillä on tänä päivänä siitä, että lihasvoima ja tasapainoharjoittelu esimerkiksi on tärkein yksittäinen syy ennaltaehkäisemään kaatumisia, ylläpitämään liikkumiskykyä ja sitä arjen toimintakykyä. Lihasvoima alkaa meillä heikentyä 50 ikävuoden jälkeen prosentin vuodessa. Sitten kun saavutetaan 65 vuoden ikäkohta, niin lihasvoiman heikkeneminen kiihtyy. Tämän taustalla on eri elinjärjestelmien ikääntymismuutokset, sairaudet ja liikkumisen vähäisyys. Ja tähän viimeisimpään kohtaan pystyt itse vaikuttamaan huomattavasti. Tutkimuksissa on todettu se, että lihasvoimaa harjoittavilla ikääntyneillä, yli 70- tai 80-vuotiailla, on parempi lihasvoima ja toimintakyky kuin huomattavasti nuoremmilla, jotka eivät harrasta sitä liikuntaa.
Eli lihasvoimaa pystytään kasvattamaan koko elämän ajan. Tietenkin siihen harjoittelun sisältöön ja esimerkiksi liikevalintoihin täytyy kiinnittää enemmän huomiota siinä kohtaa, kun niitä erilaisia perussairauksia tai liikkumisen vaikeuksia tai kipuja on siellä tullut jo enemmän. Moni varmasti mieltää lihasvoimaharjoittelun sinne kuntosalilla toteutuvaksi, koska lihasvoimaharjoittelu on sitä vastusharjoittelua, eli meidän täytyy tarjota riittävästi sitä ärsykettä niille lihaksille, että ne aina siitä kehittyy harjoitteluun myötä, niin silloin kuntosaliympäristössä tuo harjoittelu on helpointa toteuttaa. Mutta jos se liikkuminen on sinulla ollut vähäisempää ja lihasvoimaharjoittelu ei ole entuudestaan tuttua, niin myös sillä kotona tapahtuvalla harjoittelulla on mahdollista kasvattaa niitä lihaksia, sujuvoittaa sitä arkea ja lisätä sitä toimintakykyä ja toiminnallisuutta siihen omaan tekemiseen. Eli aina se lihasvoiman kasvattaminen ei vaadi sitä kuntoa. Tästä esimerkkinä vaikka tuo äitini Mummo kuntoon -projekti, missä hän reilun 3 kuukauden kotiharjoittelulla saavutti sinne toimintakykytesteihin huomattavia parannuksia niin jalkojen lihasvoiman kuin tasapainon puolesta, ja myös siinä kehon koostumusmittauksessa näkyi jalkojen osalta se reilu 0,5 kilon lihasmassan kasvu. Eli se kotona tapahtuva harjoittelu on myös tehokasta, kunhan siihen kiinnittää vain sopivalla tavalla sitä huomiota. Siinä tuli käytyä läpi liikkumisen suositusta. Miltä se sinun kohdallasi näytti? Tunnistitko heti sieltä jotkut ne sinun omat vahvuudet, että mitkä kohdat ovat hyvällä mallilla ja ehkä jotkut kohdat, että mitkä vaativat hieman petrausta? Vai menikö kaikki kohdat ihan oppikirjan mukaan? Tämä liikkumisen suositus perustuu sinne tutkittuun tietoon ja näyttöön siitä, että millä tavalla liikkumalla parhaimmalla mahdollisella tavalla tuet sitä omaa terveyttä ja toimintakykyä siinä ikääntyessä. Tietenkin nämä ovat näitä väestökohtaisia suosituksia ja jokainen kohta ei välttämättä jokaisen arkeen sovi tai kuulu. Ja tietenkin jos siellä on jo toimintakyvyssä heikkenemistä ja sairauksia, niin ei noita kaikkia kohtia ole edes mahdollistakaan saavuttaa. Tässä sivussa näet Finterveys 2017 tutkimuksen tuloksia siitä, että miten tuo liikkumisen suositus toteutui sieltä 60 ikävuodesta sinne yli 80-vuotiaisiin. Tässä taulukossa on eriteltynä nuo miesten ja naisten osuudet. Niin voit vaikka katsoa vähän, että miten siellä sinun omassa ikäryhmässä tuo liikkumisen suositus ja liikkuminen toteutuu. Näiden tutkimustulosten perusteella voisi sanoa, että on hieman vielä petrattavaa siinä monipuolisen liikunnan ja liikuntaharjoittelun toteutumisessa. Toki nämä tulokset ovat sieltä vuodelta 2017 ja haluan toivoa, että sinne on muutoksia tapahtunut vuosien saatossa, mutta toki näihin vuosiin kuuluu myös ne koronavuodet, jotka saattoivat monilla vähentää sitä liikunnan harrastamista tai katkaista sen sitten ihan kokonaan. Nyt kun vielä katsot videota ja olen saanut sinun huomion liittyen liikuntaan, niin haluan jakaa vielä muutamia seikkoja liittyen siihen liikuntaan ja harjoitteluun. Ja mitkä ovat fysioterapeutin näkökulmasta niitä tärkeimpiä kohtia, mihin oikeasti kannattaa kiinnittää huomiota. Ensiksi haluan palata siihen ajatukseen siitä tavoitteesta, että haluat pysyä mahdollisimman hyvässä kunnossa mahdollisimman pitkään. Niin itse kun katson tuota liikkumisen suosituksen pyramidia, niin tuo kevyen liikuskelun kohta on se, mikä kertoo usein sen, että mitä se sinun mielekäs arki on. Toivottavasti tilanne on se, että ne kevyen liikuskelun asiat, harrastukset, kotihommat, mitä ikinä siihen sinulla kuuluikaan, niin ne on niitä sinulle mielekkäitä ja tärkeitä asioita siellä arjessa. Toisille meistä se itse liikunnan harrastaminen tai kuntosalilla käynti tai joku muu on se itseisarvo ja haluaa pysyä kunnossa, että niitä pystyy tekemään. Mutta väitän, että suurimmalla osalla meistä se elämän ydin ja se, millaista arkea haluaa elää, näkyy tuossa kevyen liikuskelun kohdassa. Sen takia suosittelenkin vielä uudelleen miettimään niitä kohtia ja palasia, mitä sinulle sinne kuuluu. Eli jos olet sitten huomannut siellä sinun arjessa niitä heikkenemisen kohtia, jotkut asiat tuntuvat vähän hankalammalta, tasapaino epävarmemmalta, kauppakassit painavemmilta tai portaiden kulkeminen on vähän vaikeutunut, niin se on merkki siitä, että siihen liikkumiseen kannattaa kiinnittää huomiota. Erityisesti tuohon liikuntaharjoitteluun siinä tapauksessa, jos se on vaikka sisältänyt niitä kävelylenkkejä, mutta ei itsessään sitä lihasvoima- ja tasapainoharjoittelua. Tuo pyramidin kärki on mielestäni se tärkein kohta, mihin kannattaa panostaa.
koska tuolla osa-alueella tehty työ ja saavutetut tulokset valuvat sinne pyramidissa alaspäin. Eli se helpottaa sitä kestävyysliikuntaa, jaksat kävellä pidempiä matkoja tai nopeammassa tahdissa, tai mikä ikinä se sinun sykettä kohottava liikunta onkin. Lumityöt menevät helpommin tai klapihommat sujuvaksi. Tunnet olosi enemmän vahvaksi kuin vanha, että se kaikki arjen tekeminen, se minkälaista se sinun mielekäs arki on, muuttuu helpommaksi ja paremmin hallittu. Niin kuin tässä liikkumisen suosituksessa kehoitetaan monipuolisesti yhdistelemään sitä arjen aktiivisuutta, kestävyyskuntoa kohottavaa, sykettä kohottavaa liikuntaa ja sitä lihasvoima- ja tasapainoharjoittelua. Eli ilman mitään osa-aluetta ei saada sitä parhainta mahdollista lopputulosta aikaiseksi, vaan se vaatii sitä kaikkea. Eli ei pelkästään se lihasvoimaharjoittelu tuo onnea, jos kaiken muun ajan, vaikka sieltä kuntosalin ulkopuolella, istut vain sohvalla, etkä tee yhtä. Seuraava ajatus, minkä haluan jakaa tällä videolla, on se, että tuossa liikkumisen suosituksessa nuo eri kerrokset olivat jaettu eri osa-alueihin. Eli se kevyt liikuskelu oli sitä hyötyliikuntaa, mikä ei ollut itsessään rasittavampaa liikuntaa. Seuraavassa kerroksessa oli se suositus siitä reippaasta ja rasittavasta liikunnasta, mikä sitten taas on sitä kestävyyskuntoa kehittävää harjoittelua. Eli puhutaan siitä hengitys- ja verenkiertoelimistön, pumpun kunnosta ja terveydestä. Pyramidin huipun kolmikosta eli lihasvoimasta, notkeudesta ja tasapainosta me voidaan ajatella niin, että se lihasvoima ja notkeutta lisäävä harjoittelu tukee sitä tuki- ja liikuntaelimistön kuntoa. Eli lihakset, luut, nivelet, jänteet. Se koko kokonaisuus, mikä liikuttaa sitä meidän kehoa. Tasapainon hallintaan ja harjoitteluun vaikuttaa sitten monet eri aistijärjestelmät ja koko kokonaisuus sieltä myös kestävyyspuolen ja sen lihasvoiman puolelta, ja sitä käy läpi toisella videolla sitten lisää. Mutta siis perusajatus on se, että meillä on erilaisia fyysisiä ominaisuuksia, joita meidän on otollista ja hyvä harjoittaa. Jotta meidän keuhkot ja sydän pysyy kunnossa, me tarvitaan sitä kestävyysliikuntaa. Jotta meidän nivelet, jänteet ja lihakset pysyy kunnossa, me tarvitaan sitä lihasvoimaharjoittelua ja liikkuvuusharjoittelua. Ja sitä myöten sitten eri lajit tukevat sitten vähän näitä eri ominaisuuksia. Eli me voidaan jakaa sitä liikunnan harrastamista lajien perusteella sitten vähän erilaisiin kategorioihin. Toiset lajit kehittävät erityisesti juuri sitä kestävyyskuntoa, vaikka kävely tai pyöräily, hiihto tai uinti, vesijuoksu esimerkiksi. Ja sitten toiset lajit kehittävät sitä tuki- ja liikuntaelimistön kuntoa, kuten juuri se lihasvoimaharjoittelu tai erityyppinen liikkuvuus. Ja silloin kun me halutaan kehittää jotain tiettyjä fyysisiä ominaisuuksia, niin meidän täytyy tietenkin tehdä sen tyyppistä harjoittelua. Tässä kohtaa en halua pelotella tai tehdä siitä liikunnasta tai liikkumisesta liian vaikeaa tai haastavaa, mutta seuraavan ajatuksen haluan kuitenkin tällä videolla. Mutta kun me mietitään mitä tahansa sen fyysisen kunnon osa-aluetta, on se sitten kestävyys, lihasvoima tai se vaikka se tasapaino, niin siellä harjoittelussa täytyy tiettyjen lainalaisuuksien toteutua, jotta se on kehittävää. Eli sen harjoittelun tulee aina olla riittävän haastavaa, nousujohteista, monipuolista, toistuvaa ja jatkuvaa. Tämä koskee siis kaikkia osa-alueita, mutta ehkä se siinä lihasvoimaharjoittelussa on helppo hahmottaa ja toteuttaa. Eli sen harjoittelun täytyisi aina olla riittävän kuormittavaa ja sitä vastuksen määrää siellä kuntosalilla tai kotona tulisi säännöllisesti lisätä, jotta ne lihakset saavat siellä jatkuvalla tavalla sitä sopivaa ärsykettä ja säilyttävät sitä lihasvoimaa ja myös vahvistuvat. Eli vaikka sitä ikää olisikin enemmän, niin siihen harjoittelun sisältöön ja laatuun kannattaa kiinnittää huomiota. Se, miksi halusin herättää sinua miettimään hieman noita eri fyysisen kunnon osa-alueita, kuin myös sitten noita harjoittelun lainalaisuuksia, on se, että usein sitä liikkumisen vähyyttä perustellaan sillä, että tehdään jo jotain muuta enemmän. Se voi usein olla se, että tehdään niitä arkiaskareita, on omakotitalohommat, tehdään jo niitä enemmän, niin ei minun tarvitse tehdä muuta. Sitä en siis kiellä, etteikö ne raskaammat kotityöt ole tärkeässä roolissa sen kunnon säilymisessä ja ylläpitäjinä. Esimerkiksi lumenluonti talvella kohottaa varmasti sykettä ja tukee sitä kestävyyskuntaa, tai etteikö se
klapisavotta tai kottikärryjen työntäminen tuo sinne lihaksille sitä riittävää ja sopivaa ärsykettä. Mutta jos haluat säilyttää sen oman kunnon mahdollisimman hyvänä, mahdollisimman pitkään, niin me ei voida pelkästään luottaa siihen hyötyliikuntaan siinä kunnon ylläpitämisessä. Usein olen myös kuullut sellaisen lauseen, että ei minun tarvitse alkaa mitään jumppaamaan tai harjoittelemaan, että hyvinhän minä pärjään. Ei ole ollut kaatumisia ja arkikin sujuu ihan hyvin. Mutta niin kuin aiemmin mainitsin, niin se lihasvoima heikkenee jo sieltä 50 vuodesta eteenpäin ja kiihtyy siitä 65 ikävuoden jälkeen. Se, millaista työtä olet työurallasi tehnyt ja miten se eläkkeelle jääminen on vaikuttanut siihen sinun toimintakykyyn, liikkumiseen, vaikuttaa myös paljon. Eli toisilla se työ on saattanut olla hyvin fyysistä ja eläkkeelle jäämisen jälkeen tuo liikunta on vähentynyt melkein nollaan. Toiset sitten taas on tehnyt vaikka istumatyötä ja sitten innostunut erilaisesta liikunnasta siinä eläkkeelle jäämisen jälkeen. Eli tilanteet vaihtelevat paljon. Liikunnan suhteen on se hyvä seikka, että sitä ei ole koskaan liian aikaista tai myöhäistä aloittaa. Aina on mahdollista ylläpitää tai kehittää sitä omaa kuntoa, oli tilanne melkein mikä tahansa. Tietenkin silloin, jos siinä liikkumisessa on jo paljon haasteita ja sinulla on vaikka perussairauksia, jotka vaikeuttavat sitä liikuntaa, niin silloin on aina hyvä alkuun myös keskustella lääkärin kanssa ennen siitä liikunnan aloittamista ja ehkä ottaa siihen sitten myös fysioterapeutti vaikka tueksi niin, että se liikuntaharjoittelu on turvallista ja tehokasta ja sieltä yhdessä löydätte ne sinulle sopivat harjoitukset. Pienin askelin lähdet sitä liikuntaa lisäämään, seuraat niitä tuntemuksia ja löydät itsellesi sopivat lajit liikkua. Pitkäikäisyystutkimuksissa on tullut esille se, että se kestävyysliikunnan ja lihasvoimaharjoittelun yhdistäminen on se paras kombinaatio, millä me pienennetään sitä ennenaikaisen kuoleman riskiä. Mutta tuo lihasvoimaharjoittelu on mielestäni erityisesti se osa-alue, joka mahdollistaa sen, että pysyt toimintakykyisenä mahdollisimman pitkään. Se, että pystyt itsenäisesti suoriutua niistä kaikista päivittäisistä toiminnoista ja jatkaa niitä omia harrastuksia ja arjen tekemisiä mahdollisimman hyvin. Mutta riittävä lihasvoima toimii myös tärkeänä puskurina niitä huonompia päiviä varten, koska ikääntymiseen väistämättä liittyvät erilaiset sairaudet ja tapahtumat, jotka voivat heikentää sitä kuntoa. On sitten kyse flunssasta, keuhkokuumeesta, syövästä tai sairaskohtauksesta. Sairastumisen jälkeen vuoden levossa lihasvoimaa voi hävitä päivittäin jopa 2–5%. Eli se, mitä vahvemmassa kunnossa ne sinun lihakset ovat ennen sairastumista, mahdollistaa myös sen, että sen sairauden jälkeen sieltä sängystä edelleen noustaan ylöspäin. Siksi lihasvoimaa kannattaa olla selvästi yli sen tason, mitä se sinun oma arki vaatii. Jotta jos tulee se joku sairastuminen, niin se toimintakyvyn lasku siinä kohtaa ei uhkaa sitä sinun turvallista ja itsenäistä arkea. Yksittäinen flunssa, kaatuminen, sairastuminen saattaakin usein olla se, mikä notkahduttaa sitä kuntoa alaspäin ja yhtäkkiä huomaakin, että ei pärjää niin hyvin. Monipuolinen liikkuminen ja liikunta siis kannattaa, ja siihen huomion kiinnittäminen on kyllä yksi tärkeimmistä sijoituksista, mitä voit sen oman tulevaisuuden kannalta tehdä. Ja jos sinusta tuntuu, että kaipaat hieman tukea ja kannustusta liikkumiseen, niin suosittelen lämpimästi tilaamaan Nepin nettijumppien YouTube-kanavan. Pyrin tällä kanavalla tarjoamaan tietoa, käytännön harjoituksia ja tukea siihen, että se monipuolinen liikuntaharjoittelu olisi helppoa ja tehokasta siellä sinun arjessasi. Ja samalla ylläpitäisit sitä kuntoa mahdollisimman hyvänä mahdollisimman pitkään. Kiitos kun katsoit videon loppuun saakka. Ja jos sinulla heräsi jotain ajatuksia videon sisällöstä tai lisäkysymyksiä aiheesta, niin kommentoi videon alle. Ja jos nyt haluat jatkaa vaikka liikunnan pariin tai tankata lisää tietoa, niin tässä on muutama vaihtoehto seuraavaksi videoksi. Nähdään seuraavalla kerralla. Moikka!